Mutta mä haluan kiittää nyt ainakin aluksi Arja siitä, että Ari otit aikaa ja yhtäkkiä hyppäsit tosi nopeasti tämän meidän podcastiin mukaan, eli meillä tuli sairas tapaus ja yksi henkilö joutui peruuttaa tulemisensa ja sähän sitten. Mä en jostain syystä, mä en niin kuin edes ajatellut, että miksi mä sua olisi kutsunut aikaisemmin edes podcasteihin. Että kiitos tosi paljon siitä, että hyppäsit messiin tänään. Ei mitään, ihan kiva tulla ja Janne tuossa soittikin mulle, niin ei muuta kuin messiin. Täällä on kaikkea, niin kuin ajallisesti kyllä on nyt sopiva hetki, että no niin, mahtavaa. Mä haluan nopea Ari vaan kysellä kuulumisen, eli mitä sun elämää nykyään kuuluu? Eli ne, ketkä ei tiedä, niin Arihan on ammattilaiskehorakentaja, vanha, jos näin voi sanoa, eli et varmaan enää kilpaile. Ja mitä sä nykyään touhuilet? Kerro vähän. No tosiaan, nykyään ollaan Espanjassa ja tuossa viime keväänä mä tein yhden yhtiön osalta semmoisen exitin ja tavallaan nyt on semmoinen tilanne, että se tilanne, niin kuin mitä on hakenut, yrittäjänä on ollut 30 vuotta, 25-30 vuotta ja se on jännä, kun silloin kun oli kaikki hurjat hulapalot ja bisnestä aamusta iltaan ja työtä aamusta iltaan, niin sitä aina mietti sitten joskus sitä, että sitten kun minä olen tietyn ikäinen, sitten kun minä olen tehnyt hyvät tulot ja hyvät exitit ja hyvät bisnekset, niin sitten mä haluan semmoisen elämän, että mä voin asua vaikka Espanjassa tai Thaimaassa. Ja nyt se tilanne tuli vähän niin kuin puskista ja tässä muun muassa Janneen kanssa siitä on paljon puhuttu, että se on jännä, kun se juttu tuleekin niin kuin silleen niin kuin näin. Se, mitä sä oot halunnut 25 vuotta, niin sitten sä oot vähän niin kuin puulla päähän lyöty, että ei vittu, mitäs nyt? Ja se tilanne on nyt silleen, että mä tavallaan päätin tuossa keväällä tai kesällä, viime kesänä, että mä annan nyt itselleni vuoden semmoisen, en selipaattia, vaan sapatin. Että katsellaan rauhassa katsellaan rauhassa, ei mitään niin kuin kiirettä mihinkään, treenataan ja valmennetaan ihmisiä ja nautitaan ja yritetään olla ressaamatta ja miettimättä liikoja asioita. Joo, toi kuulostaa aika mageelle idealle, että mä oon ainakaan ajatellut sitä, että kun mä oon hirveä tekijä ja koko ajan pitää mennä eteenpäin elämässä ja projekteja koko ajan toisessa jälkeen, niin osaanko mä sit rauhoittua, kun tavallaan saisi niinku taloudellisen tilanne, että osaisinko mä vaan olla. Toki kehorakennus on semmoinen laji, että sä voit panostaa siihen vaikka koko päivän ihan oikeasti. Jos sä oikeasti haluat panostaa kehorakennuksen, niin sä voit omistautua sille kyllä tosi paljon. Ja voi olla kaikki pikkutyöprojekteja, harrastusjuttuja siellä täällä. Mutta osaisinko mä vaan niin kuin olla? Että mä oon haaveillut semmoisesta maatilasta, että mä ostaisin jonkun farmin jostain täältä Brasiliaan. Ja sit vaan niin kuin eläisin ilman tätä työtä ja härdeliä juttua. Mutta osaisinko mä niin kuin? Joo, siinä on iso kysymys ja se on semmoinen, mä oon muutamien tyyppien kanssa siitä käynyt pitkiäkin keskusteluja. Muun muassa täällä Espanjassa mulla on yksi tuttu, minkä kanssa muutama päivä sitten puhuu, hän on entinen hävittäjälentäjä ja siitä ammatista päästään aika nuorena niin kuin eläkkeelle, niin mä häneltäkin sitä kysyin, että miten se sitten, kun se niin kuin päiväduuni ja se arkirutiinit loppuu, että miten se sitten tavallaan selvisi tai niin kuin pääsit siihen juoneen mukaan, niin hän sanoi reippaasti, että hän aloitti juomaan, että ruvettiin ryyppäämään, ryypättiin, että hän oli siinä alkuun 6-7 vuotta kännissä. niin kuin tapoja on monia, mutta niin kuin se, että kyllä se semmoiselle, mulla ei ole mitään tämmöistä diagnosoitua ADHD-oireyhtymää, mutta kyllä mä jonkunlaisena niin kuin ylisuorittajana itteeni pidän, niin on se hirmu vaikeeta. Joo, kyllä mäkin, mä mietin itse asiassa just eilen, eli mulla ei ole ADHD, mä pystyn keskittymään kyllä, mutta mulla on semmoinen ylienergia, ylisuorittaja. Ylisuorittamisen pakko, semmoinen. Joo. Se on niin sehän on siis monilla yrittäjillähän se niinku huomaa just sen, että ihan se loppujen lopuksi niin
se rahahan ei ole mikään tavoite tai palkinto, vaan se on vaan sellainen mittaamisen väline, millä niin kuitenkin voi mitata sitä menestystä, mutta se tekeminen itsessään on se palkinto. Juuri näin. Tekeminen itsessään, se on vähän niin kuin bodaamisessakin, että ne lihakset on kivat, mutta se prosessi on se oikeasti hauska juuri juttu näin siinä. Niin monesti se, niin kuin mä olisin itse huomannut, tässä eräs tuttu kanssa myi tuommoisen aika ison monikansallisen yrityksen ja teki sillä niin paljon hilloa, että ei mitään järkeä, ja nyt kundin isoin ongelma on se, että kun sitä vituttaako jo mitään tekemistä, eli tavallaan se raha, ja monesti, niin kuin, monesti ihmiset huomaa se vasta siinä kohtaa, kun ikään kuin, no nyt vihdoin viime mä voin lopettaa työnteon ja tehdä mitä mä oon huvittaa, ja sitten tajuu, että ei mä huvitakaan tehdä mitään muuta kuin töitä. Et, niin kuin. No itse en ole kysellä, mä oon itse ne peruslaiskat, kunhan just saa satana näkkileipää pöytään ja sponssikaalia jääkaappiin, niin mulla on kaikki hyvin. Hei, nyt on pakko kysyä, että Janne, mitä vittua sä syöt? Jätkä on turvannut niin vitun paljon. Kattokaa tätä saatana. Mä katson joku Instagram-kuva, jätkä ihan erinäköinen, mitä silloin vuosi sitten, kun nähtiin. Mitä vittua sä oot tehnyt itsellesi? No mullahan tässä alkuvuodesta, tai noin keväällä alkoi korvaushoito toukokuussa. Joo. Ja sit mä aloin reenailemaan pikkuhiljaa, varmaan aloin joskus kesä-heinäkuussakin treenaan kovaa syömään kunnolla. Ja 25 kiloa on tullut painoa ja maha hävinnyt, että ihan hyvin sitä on tullut takaisin. Paskaa mä syön edelleen. Joo. Hei, mulla on semmoinen hyvä aihe tähän nyt, kun me ollaan kaikki ihan erilaisia hahmoja, mutta meitä yhdistää kehonrakennusta treenaaminen ja siihen lajille jonkin suhteinen omistautuminen. Ainakin jossain vaiheessa elämää me ollaan kaikki tehty tosi hardcorena hommia, niin sitten on ollut niitä vapaampia jaksoja. Ja varmasti tosi montaa kuuntelijaa, niin miestä kuin naista, kiinnostaa tietää. Tällä vähän niin kuin kokeneemmalta vuosia tässä lajissa elämää viettäneenä, että miten ja millainen parisuhde toimii kehonrakentajille. Ja Ari varmasti osaa vielä kertoa paremmin, kun on niin ammattilaistasolla tätä hommaa touhunut. Mutta jokainen meistä voisi vähän heittää sillä, että millainen kumppani täytyy olla. Vaikka jos puhutaan, että kyseessä on mies kehonrakentaja ja elää sillä niin kuin oikeasti niin kuin aika hyvin omistautuneen. Että se keho ja sen rutiinien toteuttaminen on se pointti siinä elämässä ja keskipisteenä. Ja tällöinhän sen kumppani joutuu aika paljon niin kuin sopeutumaan siihen tilanteeseen, eikö niin? Niin se joutuu ehkä olemaan vähemmän itsekäs ja sanomaan, okei, mä en ole nyt ihan siinä pääroolissa. Tämä henkilö, tämä mun mies ja se miehen keho on nyt tässä spotlightissa, tässä valokeilassa, ja mun täytyy tehdä vähän siihen energiaa. Niin mitä te osaisitte sanoa tällaisen? Millainen niin kuin kumppanin kuuluu olla ja mä niin hyviä ja huonoja kokemuksia? Mä näkisin ainakin, jos nyt ajatellaan, että se on tietysti eri asia, mennäänkin oikeasti semmoisen maailman huippuun ammattilaistasolle, missä tietysti se toisen keho on oikeasti niin kuin se business, joka tuo sitä fyrkkaa niin kuin pöytään ja joka elättää sen perheen. Mutta puhutaan sitä amatöörin kehonrakenteesta. Ei mun mielestä ole kysymys, että parisuhteessa nyt vaikka niin kuin se naisen tarvitsisi ottaa semmoinen, että no nyt tämän toisen vittu tupperware-purkit on nyt tärkeimmässä roolissa tässä parisuhteessa, vaan se, että täytyy enemmänkin se, että täytyy vaan antaa se toiselle se tila tehdä sitä omaa juttua. Sehän usein on ongelma, että sekä miehillä että naisilla, että mutta puhutaan niin kuin naisista, että naisilla tulee, ne käy vähän niin kuin mustasukkasiksi sille treenaamiselle ja sille sanalla käymiselle, koska varsinkin niin kuin suhteen alkuvaiheessahan niin nainen periaatteessa haluaa, että mies antaa ihan kaikkensa. Kaikki sun huomio keskittyy siihen naiseen, jossa silti teet selväksi, että käyt 6 kertaa viikossa salilla vähintään, niin se on aika monille niin kuin naameille vitun kova paikka hiffata se, että se kundia, joka on valmis joka, millä tahansa hetkellä niin kuin jättämään kaiken sivuun sen takia, että saa hengaa sen gimman kanssa. Et enemmänkin mun mielestä se, että täytyy niin kuin enemmänkin antaa se toiselle se tila tehdä sitä, vaikka nyt sitä bodausta, niin kuin tässä tapauksessa, ei niinkään, että sinne pitäisi sinänsä uhrata mitään, vaan samalla tavalla kuin jokainen ihminen niin kuin haluaa parisuhteessa saada tilaa tehdä omia juttuja. Mun mielestä sellainen, että ollaan niin kuin kasvettu yhteen kuin jotkut saatana siiamilaiset, niin sellaiset parisuhteessa on muutenkin aivan vitu epäterveitä. Et pitäisi olla jokaisellaiseen oma tila, oma mahdollisuus tehdä niitä omia juttuja, ja niiden ei toisen tarvitse tietää, ei toisen tarvitse olla mikään
välttämättä siihen lajiin vihkiytynyt, kunhan ymmärtää ne tietyt realiteetit. Niin kuin. Ja se toimii toisinkin päin. Näin mä sen niin kuin näkisin. Janne. Niin. Mähän on oikeastaan koko mun niin sanotun kehorakennusuran ollut ton saman emännän kanssa. Ja Emmi nyt on hirveän, niin kuin Timppakin tietää, niin joustava ja mukava. Ja kyllä mä näen sen asian tosi samalla lailla, mitä Renne sanoi, että enemmänkin siinä on kyse siitä, että annetaan tilaa toiselle, mutta sitten tässä niin kuin meilläkin Emmin kanssa, niin se meni vähän silleen, että silloin kun mä kisasin tuossa vielä ja muuta, niin se oli tietenkin se keskipiste on aina jossain, että joudutaan vähän katsoa menemisiä ja muuta sen mukaan, että mikä se tilanne on. Ja nytten taas Emmi on raskaana ja meille tulee vauva ja meillä on tuossa pitkät hedelmällisyyshoidot ja muuta, niin se oli taas mun puolelta semmoista. Testot oli alle 5-2 vuotta, niin ei ollut mitään tota fanfaaria niin kuin siinä mun kohdalla, mutta joo, ja reilisessä sanottuna vierestä katsottuna, niin oli tässä Janne aika pillu. Niin. Mut siis niin kuin, että kyllä, tässä sanotaanko niin, että susta hais sun puheesta semmoinen, että joo, no, voiko joku antaa täällä yhden arimideksin tai jotain, tiedätkö? Niin kuin, että joo. Mutta joo, mä hiffaan, mä olen samaa mieltä. Ari, heitä tähän vielä loppuun jotain, niin mä täydennän tämän. Joo, siis kyllähän se on sitä, se fokus. Mä tuossa tuli, kun avasit tämän, niin rupesin miettimään sitä, että mitenkä se nyt on oikeastaan mennyt. Kyllä mä muistan, mä kilpailin ensimmäisen kerran, muistaakseni 98. Ja kyllä mä muistan sen ensimmäisen dietin, mä olin silloin naimisissa ja Ja kyllähän se oli sillä tavalla, niin kuin, sitä itse fokusoitu siihen niin täysin, että ehkä mä niin kuin, tässä näkisin, että silloin ensimmäisellä ja ehkä toisellakin kerralla vielä, niin se oli sitten semmoista niin kuin täyttä, semmoista niin, kuin niin täyttä keskittymistä ja kaiken laskemista ja näin, että silloin se ehkä niin kuin toi jotain vivahteita siihen parisuhteeseen, kun mä muistan silleen, että mäkin olin niin kuin tosi vitun piirun tarkka ja olin Halosen Matin valmennuksessa silloin. Ja kyllä se, jos ei se ruoka-aika ei ollut silloin kohdallaan tai tuli jotain, niin kyllä siinä vähän ärrimurria tuli sitten. Että, no se oli tosi tarkka, mutta sitten se niin kuin tavallaan vuosien saatossa se tavallaan se tekeminen, vaikka se oli intensiivistä ja siinä oli fokusta ja siinä oltiin täysillä tekemässä, niin tavallaan jotenkin relaksoitu sillä tavalla, että sillä ei ole vitunkaan merkitystä, jos se ruoka puoli tuntia tai tunnin myöhästyy. Ja kaikessa mä yritin niin kuin silleen itse tulla tavallaan paljon vastaan siihen, että esimerkiksi sillä, että mä heräsin hiton aikaisin aamulla ja tein ne omat aamurutiinit, niin kävin sen aamureenin tekemässä ja tavallaan niin kuin olin jo aamu 8:30-9 aikaan tehnyt ne omat manooverini aamuun. Ja sitten mulla oli aikaa sitten perheelle tai puolisolle tai mitä milloinkin, mutta kyllähän se sillä lailla, että kyllä se vaatii toiselta. Joo, mä sanoisin näin, että toi kaikki mitä sanoit, niin mä aika lailla suhtaudun kaikkeen. Eli just niin kuin Renne sanoi, että pitää antaa tilaa. Se on se hyvä, että sille pitää antaa tilaa, että sä et voi ottaa siltä keurakennusta harrastavalta henkilöltä niin kuin aikaa pois, että nyt sä et voi mennä salille tai sä et saa tehdä sun food preppia tai sä, että se pitää antaa se tilan. Sitten jos haluat supporttaa sille sitä henkilöä, niin esimerkiksi mun kisadietillä nyt tässä, niin kyllä mä myönnän, että mun kumppani Melissa teki siitä ihan helvetistä helpompaa. En mä jaksanut enää mennä kauppaan ja kun mä tiesin, mä en osta kaupasta ei mitään muuta kuin kalaa ja riisiä, niin se olisi niin kuin hirveä, niin kuin lähtö Uberilla kauppaan ja sitten laitat sen vitun vaipan naamalle ja kaikki se sirkus siellä saatana kaupassa ja sitten taas pitää saada Uberi takaisin. Saat tulla väliin tunnin kahden reissu ja sitten kun oli diettiväsymys ja vikat viikot ennen kilpailua, ei vaan vittu jaksanut, niin se, että toinen henkilö hoiti esimerkiksi kauppareissun. Ihan älytön apu ja stressit tippu. Tai se, että hän valmisti mun food prepin, kun mä en jaksanut välillä. Tai vaikka ruokki meidän papukaijat, kun mä en jaksanut nostaa ylös. Niin kun, että tällaisilla pienillä jutuilla pystyy auttamaan ja tukemaan todella paljon. Nämä on niin kun mun silmissä tosi, tosi, tosi merkittäviä juttuja. Mutta sitten siinä on myös se, että
niin kuin Janne sanoi esimerkiksi sen, että kun oltiin, tai Jaari sanoi, että kun ollaan esimerkiksi kisadietillä, niin se on tosi keskitetty ja kaikki on siinä just, ja sitten pitää olla aika kellotettua kaikki. Ja mä en myöskään itse ollut hirveän läheinen. Mä en jaksanut puhua näin mun kumppanille, koska mä puhun työkseni sosiaalisessa mediassa. Ja mä olin niin kuin absent, niin kuin mä en ollut läsnä. Eli siihen pitää tarvii myös ymmärrystä. Ja sitten taas, kun se dietti on ohitse, niin mä näen taas sen sitten, kun rakennuskausi on enemmän aikaa ja se ei ole niin pilkun tarkkaan nussimista ja on enemmän energiaa, niin sitten sitä annetaan takaisin. Niin kuin Janne teki vittu 2 vuotta omista elämästä, niin kuin teki 2 vuotta omasta elämästä ihan paskaa, ollaan nyt suomeksi rehellisesti, ihan persästä. Ja niin kuin sitä taas useasti annetaan takaisin, niin kuin, tai ainakin näin mä pyrin tekemään. Mä en tiedä, onko teillä ollut mitään samankaltaisia. Niinhän se menee yleensäkin niin kuin hyvässä parisuhteessa, että välillä voi olla kausia. Mä oon esimerkiksi niin kuin molemmissa pitkissä suhteissa on ollut sellaisia tilanteita, että mä oon elättänyt naista ja se taas nainen on elättänyt mua jo niin kuin riippuen töistä ja opiskeluista ja kaikesta tämmöisestä. Et kunhan sulla on se tunne, että sun jonkun asteinen uhraus, että ihminen antaa sinut takaisin. Sitten tietysti jos se on vain jatkuvasti, että se on niin kuin 10 vuotta putkeen vaan semmoista, yhtä pelkkää niin kuin jonkun saatanan niin kuin täysin itserakkaan egomaan niin kuin vittu niin kuin hauishuipun tuijotteluun koko se parisuhde, niin sittenhän siinä pitää ehkä niin kuin miettiä vähän, että no minkälaista elämää haluaa itselleen tai mitä ei, mutta niin kuin, että niin kauan kun se on semmoista niin kuin vastavuoroista, niin mikä siinä, jos välillä sit ollaan niin kuin keskittyneempiä siihen toisen tekemiseen. Kyllä. Mitä sitten? Mulla on seuraava kysymys on se, että miten terveenä lajina te näette kehorakennusta verrattuna vaikka muihin lajeihin? Otetaan vaikka nyt jääkiekko. Verrataan kehorakennusta jääkiekkoon. Jos te mietitte fyysisen terveyden, psyykkisen terveyden ja miten se tavallaan vaikuttaa teidän sosiaaliseen terveyteen, niin kuin esimerkiksi kehorakennuksessa nyt on tietyt asiat, jotka vaikuttavat aika paljon sun sosiaalisiin juttuihin, mutta myös jääkiekossa on sitten omat konseptinsa, niin miten te lähtisitte niin arvostelemaan, jos joku kysyy, että onko tuo niin terveellinen harrastus, tai niin kuin, kehorakennus, sä näet sen aika vahvasti läpi. Ihmiset ei välttämättä ymmärrä, kuinka fucked up joku ammattilaisjääkiekkoilijakin elämä voi oikeasti olla, tai minkä tahansa muun urheilulajin. Mutta mitä mieltä te olette kehorakennuksesta, jos joku kysyy teiltä, että kannattaako tähän lajiin niin lähteä messiin tai niin lähteä harrastamaan, ja jos se innostuu ja omistautuu, niin niin, että on tavallaan vaikea kysymys silleen, että no, eri lajit ensinnäkin sopii eri ihmisille. Sä voit tehdä, niin kuin just puhutaan kehonrakennuksestakin, sä voit tehdä sitä aika monella eri tavalla ja monella eri tasolla. Kyllä, kaikkiakin lajeja voit. Sä jääkiekkoakin toki pelata. Joo, harrastusliigassa kavereiden kanssa. Mutta puhutaan nyt siitä, että lähdetään niin kuin kilpatasolle, että sä haluat niin kuin kilpailla. Että sä haluat jääkiekkoissa päästä huipulle ja kehonrakennuksessa huipulle. Ja unohdetaan se raha, koska kaikkihan valitsisi jääkiekon sen vaiheessa, koska se maksaa vitusti enemmän rahaa kuin kehorakennus. Nyt puhutaan siitä. Se on musta vähän ihmistyyppi kysymys, koska puhutaan kuitenkin joukkuelajista ja yksilölajista. Kehorakennus on kuitenkin aika semmoinen, ehkä niin kuin, vaikkakin sisältää tietynlaisen sosiaalisen aspektin, niin kuitenkin aika loppujen lopuksi aika yksinäinen laji, kun taas sitten joukkueurheilu tietysti on, niin kuin, siinä on hyvin vahvasti myöskin se semmoinen nimenomaan niin kuin ryhmässä ja tiimissä toimiminen ja sitä kautta niin kuin menestyminen ja häviäminen. Ja onhan siinä tavallaan, niin kuin jos mietitään, että kehonrakennus tietyllä tavalla sä et suoraan omalla tekemisellä, että sä voit vaan niin kuin treenata itseäsi vitun hyvään kuntoon ja toivoa, että kukaan muu ei ole paremmassa kunnossa, kun taas jääkiekossa tai muissa tämmöisissä, tai kamppailuista mistä tahansa, niin siellä on aina kaveri tulos niin kaukalosta tai kehässä vastaan, joka niin kuin tekee myöskin kaikkea, jolloin myöskin se semmoinen voittamisen ja tappion niin kuin anatomia on niin kuin näin, niin kuin hirveän erilainen. Et kehorakennus on siinä mielessä ehkä vähän niin kuin poikkeuksellinen laji, jolla se väistämättä vetää puoleensa niin kuin esimerkiksi tietyn tyyppisiä ihmisiä. Mun mielestä loppujen lopuksi se, että onko se niin kuin terve laji vai ei, voidaan niin kuin lääkkeet jidajaada. Se on nyt on vittu, siitä voidaan niin kuin jauhan maailman tappia ja että kuinka paljon muissa lajeissa käytetään mitäkin, ihan vitun sama. Enemmänkin se, että kuinka, että onko se niin kuin, voit sä henkisesti hyvin. Ja mun mielestä selkeästikin, niin jos miettii nyt niin kuin, vaikka suomalaisia, ketä nyt tietää, ne, ketkä on tällä hetkellä niin kuin vaikka ammattilaisia tai muita,
niin se mikä niin kuin heissä on mun mielestä niin kuin kaikki semmoinen yhdistävä piirre, että he on henkisesti vitun lahjakkaita, että kestetään sitä jatkuvaa semmoista rutiinia ja kurinalaisuutta ja semmoista, jos sä kestät sitä, niin mun mielestä silloin se on terve laji, jossa voit henkisesti hyvin. Ja jonkun mielestähän sehän on täysin hullua elää tosi kurinalaista, säännösteltyä elämää, missä kaikki menee koko joka päivä samalla tavalla. Mutta jonkun mielestä on myöskin ihan vitu älytöntä elää semmoista satana juoppolallin elämää, jossa niin kuin jokainen päivä on täysin erilainen. Ei mikään ole, niin kuin, mikä sopii kenellekin. Ja jos olet henkisesti hyvin, niin silloin se on terve laji sulle. Okei, entäs sosiaalinen puoli? Molemmat lajit vaikuttaa sosiaalisesti. No mutta sitten tässä tullaan just niin, että ihmiset, jotka ei kaipaa niin paljon semmoista sosiaalista niin kuin elämää, niin väistämättähän he päätyy menestymään kehonrakennuksessa. Jos sinua kiinnostaa mieluummin pyöri kavereiden kanssa kaupungilla, niin et sä, ei sinusta silloin tule, no ei sinulla tule huippujääkiekkoilijakaan, niin että on sekin niin kuin tavallaan aika yksinäistä touhuu, että kun se pyörii kaikki, varsinkin jos mietitään junnutasolla, niin sehän vasta onkin niin kuin sosiaalisesti murhaavaa touhua. Kyllä. Mutta siinäkin jälleen puhutaan siitä, että ne, jotka se pärjää, niin on ihmisiä, joille se uhraus ei ole liikaa, jotka ei koe, että se on liian iso uhraus, koska kaikkihan, mitä sä tässä elämässä haluat, niin sä joudut aina jotain uhraamaan. Ja silloinhan sillä on myöskin jotain arvoa sillä asialla, kun sä oot jotain sen eteen uhrannut ikään kuin, niin kyllä mä näkisin, että se terveys, niin se tulee sieltä korvien välistä. Ja näkee myös paljon bodareita ja jääkiekkoilijoita, jotka ei ole terveet korviensa välistä, joiden ei pitäisi ehkä tehdä sitä, mitä ne tekee. Kyllä. Se onhan se totta, että jos olet 150 senttiä pitkä, niin susta ei tule koripalloilija, että jos olet tietynlainen henkilö, niin susta ei tule kehorakentaja. Mutta kysytään vaikka tällä perspektiivillä, että Janne, sulla on tuossa lapsi. Sun lapses kasvaa ja se sanoo jommankumman, että mä haluan, että musta tulee kehorakentaja, että mä haluan, että musta tulee jääkiekkoilija. Kumma sä haluaisit, että se sanoisi sulle? Unohdetaan raha. No siis, lähtökohtaisesti mä en niin kuin ajattele mitään, kumman mä haluaisin, että se kumpi tekee sen onnelliseksi sen lapsen. Se on ehkä se juttu. Mutta mäkin mä niin kuin mietin, jos mä mietin kehorakennusta niin kuin lajina, niin että onko terveellinen vai ei, niin mä mietin ehkä, että se on äärimmäisen vaativa. Äärimmäisen vaativaa, se tietenkin silloin niin kuin tuo tietynlaisia niin kuin rajoitteita siihen, mutta se mistä hirveän vähän puhutaan, että kun se on vaativa, niin sä joudut uhraamaan siihen paljon. Mutta silloin se on esimerkiksi mulle se on myös antanut ihan valtavasti, että mistä muusta lajista voit oppia niin äärimmäistä kurinalaisuutta tai epämukavuuden sietämistä, että sä saavutat jotain, minkä pystyisit valjastamaan elämässä bisnekseen tai ihmissuhteisiin tai ihan mihin vaan asiaan. Että se on niin, itse mä oon saanut kehorakennuksesta paljon enemmän kuin mä oon niin joutunut sille antamaan. Että, ja kaikki, hienosti sanottu. Kyllä, kaikki lajit on tietenkin, niin kuin, kun mennään kilpatasolle, niin jos puhutaan niin kuin äärimmäistä terveellisyydestä, niin mikään kilpaurheilu ei ole terveellistä. Mutta se on tietenkin no, niitä valintoja, mitä kukin haluaa tehdä. No, elämä ei ole terveellistä yleensäkään. Ei ole. Ari. Joo, aika hyvin tuo Janne tuo on kiteyttynyt niitä samoja ajatuksia, mitä itsellänikin on. Ja tosiaan nyt kun otit tuon jääkiekon tuohon, niin itse kamppailin. Tai niin kuin, en oikeastaan kamppailu sillä ajatuksella silloin nuorena. Minä pelasin lätkää ja olin ilmeisen lahjakas siinäkin. 17-vuotias mä muistaakseni pelasin ja sitten tuo, tavallaan se kun kuinka musta sitten alkoi tulla niin kuin tuota kehonrakentaja, niin jääkiekon tueksi lähdettiin sitten hakemaan, kun mentiin miesten sarjaa ja muuta, että tuota, niin kuin vähän kokoa ja voimaa lisää, niin silläkin tielle, jos olisi lähtenyt, joskus aina leikkisästi sitä arvuutellut, että jos tämän saman antaumuksen ja saman ajan ja saman määrätietoisen treenaamisen ja koko elämän asenteen olisi kääntänyt jääkiekkoon, niin ties missä oltaisiin, mutta taas ei se oli vaan niin kuin menoa sitten kun se tämä homma otti itsellä sen niin kuin voiton. Eikä mä koskaan niin kuin sitä pähkäily. Mutta
tuossa just mitä Janne sanoi, niin hyvä, että niin kun se on, että huipulla varmasti kaikissa lajeissa on omat riskitekijät ja omat tietynlaiset vaarat, mutta se on hirmu paljon myös siitä kiinni, että teit sä sitten mitä tahansa ja millä tasolla tahansa, että sulla on se järki päässä ja se on semmoinen niin kuin tavallaan, että sä ajattelet itse ja etsit sitä tietoa, hakeudut semmoisten ihmisten seuraan tai niin kuin heidän kautta ongit sitä tietoa, etkä tee mitään sillä tavalla random ratkaisuja. Tai tavallaan niin kuin, me varmaan kaikki tiedetään tämmöisiä ääriesimerkkejä, että jos esimerkiksi jostain kemiasta puhutaan, että, niin kuin, että se ei ole se juttu, montako tuhatta milligrammaa sinä käytät tai mitä sinä teet, vaan se lähtee ihan muualta. Ja semmoinen niin kuin se järjen käyttö, oli se sitten vittu formulaa, oli se jääkiekkoa, mitä tahansa, niin semmoinen järkevä lähestymistapa siihen ja sillä tavalla niin kuin, totta kai myös se on tärkeää, mitä varsinkin monta kertaa kehorakennuksessa näkee, että täytyisi niin kuin yrittää jollain tavalla ymmärtää myös ne omat realiteetit siinä touhussa, että niin kuin, kannattaako sinun lopulta hakata omakotitalohintaa ittees, jos sä niin kuin kuitenkin siellä takaraivossa tiedät, että no sekin on taas niin kuin päätöksiä, mutta siis se, että järkeä oli se sitten mitä nyt, nyt tuli aika hyvää sellaista. Sekin on varmaan niin kuin oota, mun on pakko heittää tämän väliin. Nyt Ari paljasti aika hyvin niin kuin, mitä se todellisuudessa on, kun sä sanot, että sä hakkaat itseäsi omakotitalon. Niin kuin, että no ja tavallaan niin kuin sen, että mä ymmärrän sen, että jos sussa on niin kuin jäätävän kova potentiaali, ja sä sijoitat, pidät itse, tai niin kuin lähdet rakentamaan, sä ymmärrät sen, sinun valmentaja, sinun lähipiiri ymmärtää sen, että sussa on oikeasti potentiaali vaikka nousta Mr. Olympia lavalle ja tehdä vaikka satojen tuhansien tai miljoonien bisnessillä omalla tuota, sinusta tehtävällä tuotteella. Kyllä. Toi on tosi hyvä. Tosi hyvä. Siis, tietenkin, niin kuin, että kehorakennus on sosiaalisesti fucked up, niin, mutta niin kuin Renne sanoi, että sun täytyy olla tietynkaltainen henkilö. Sä et voi olla sellainen super sosiaalinen henkilö, joka haluaa olla jokaisessa sosiaalisessa tapahtumassa, jokaisessa juhlassa ja esillä näin. Sä et voi olla tavallaan niin kuin kehorakentaja ja rockistara samaan aikaan. Sä et voi käydä juhlissa, sä et voi pyöriä tuolla kaudulla. Eli sun täytyy olla sellainen henkilö, joka haluaa vain olla vähän niin kuin kotikissana ja vähän niin kuin tehdä sitä rutiinia. Ja se on ehkä se sosiaalinen uhrautuminen. Mutta jääkiekossa on mun mielestä, että jos me verrataan näitä kahta lajia, niin jääkiekossa on myös se, että mieti, jos sä oot NHL-pelaaja. Sä lentelet ympäristä vitun Amerikkaa ja Pohjois-Amerikkaa jatkuvasti. Sä et näe sun perhettä, sä et ole läsnä. Koko aika mennään ympäri ämpäri, niin onhan sekin sosiaalisesti aika rankkaa, että sulla ei ole mahdollisuutta edes tavallaan siihen. Sä joudut uhraamaan, sä joudut nähdä välillä sun lapsen synttärit ja ensimmäisen lapsen kävelyaskeleet jostain videopuhelusta tai videoviestillä, kun sä et ollut läsnä, koska sä olet siellä peleissä. Mutta toki se tuo silloin rahan sille sun lapselle, sille sun emännälle ja näin, joka maksaa koko lystin. Okay. Ja äkiäkossa on kyllä myös se, että sä voit vittu kuolla yhdessä pelissä. Että harvempi kehorakenta tippuu tälleen ainakaan mistään salitreenistä, tai että sellaisia äärimmäisiä loukkaantumisia ei välttämättä kehorakennuksessa nyt kuitenkaan. Okei, voi tapahtua kyykyssä jotain loukkaantumisia näin, mutta niin kun jääkiekossa oikeasti tulee aika kovaa hittiä, ja siellä voi tapahtua kaiken näköistä vakavaa loukkaantumista. En mäkään näe fyysisesti jääkiekkoa välttämättä mitenkään hirveän turvallisena lajina. Että vaikkei siellä välttämättä ole niin paljon kemiapuolta tai tuommoista myrkkypuolta, mitä laitetaan vaikka kehorakennuksessa, mutta harvempi kehorakentaja nyt myrkyttää itseään ja se kuolee tälleen, vaan se yleensä pikkuhiljaa alkaa se terveys menemään, ja sitten laitetaan jarruja kapuloihin ja näin edespäin. Ja siinä mielessä, jos verrataan fyysistä ja tollaista terveyttä. Mutta sitten jos me mietitään sieltä psyykkistä osapuolta tuosta kehorakennuksessa, vaikka jääkiekossa, niin no, mä luulen, että kun jääkiekkoja sitten taas ylistetään tosi paljon, sä oot jääkiekkoilija, sä oot vittu ihmisten sankari, ne hurraa, kun sä saat maalia näin. No mitä kun sä menet kehorakennuskisoihin? Sä heität posarauksen, niin sä saat kommentin, vittu sulla oli pasket pohket, persi oli ihan löysänä. Se on psykologisesti aika vitun rankkaa, että sua niin kun oikeasti
arvostellaan. Ja kehonrakentajia ainakin Suomessa meitä katsotaan aika paskasti. Täällä Brasiliassa he meitä ylistetään, että wow, se on kehonrakentaja, se on hieno keho, wow, nostetaan. Mutta Suomessa, jos on ollut lihaksen, niin sanotaan, mikä vittu sä luulet olevassa kun on hauiksilla. Eli me joudutaan tosi paljon tämän kaltaista juttua sietää. Kun taas, jos sä oot NHL-pelaaja, niin jengi kaikki katsoo sua hyvänä. Hei vittu, sä olet Suomen leijonissa ja näin. Niin kuin, että siinä on myös tällainen psykologinen paine, että kehonrakentajat on tosi provosoivia. Harvempi jääkiekkoilija. Mutta toisaalta, huippu jääkiekkoilija, niin kyllähän silloinhan sulta vasta niin kuin odotetaankin vitusti. Ja silloin, jos niin odotetaan, kyllä. Joo, kritiikkiä tulee, kyllä. Niin joku saatana iltainen toimittaja niin kuin nimittelee sua lampaaksi, kun sä et vittu saa syöttöä kiinni. Ja siis silleen, että sä oot silleen oikeasti vitunmoisen arvostelun ja semmoisen, siis oikeasti niin kuin semmoisen, kuitenkin kehonrakennus on vitun undergroundia. Ja myöskin, että mitä vittua, jos sä meet sinne lavalle ja joku sanoo, että sun on paskat pohkeet, sun on paskat pohkeet, niin niinhän se on. No, eihän siitä niin kuin, vittu, sehän on arvostelun laji. Kyllä. Että jos sä niin kuin asetat itsesi, se on vähän sama, niin kuin, kuitenkin niin kuin urheilu on tietyllä tavalla viihdeteollisuutta. Ja viihdeteollisuudessa, kun sä asetat itsesi julkiselle areenalle, julkiselle tämmöiselle niin kuin korokkeelle, niin silloin sä myöskin altistut väistämättä arvostelulle. Ja se on sun oma päätös, että miten sä annat sen vaikuttaa itseesi. Niin, mutta että... Niin, en mä tiedä. Ja taas toisaalta sitten, jos niin puhutaan tässä, että kyllä musta niin aika monet kehonrakentajat myöskin, niin suurinta osa ei kyllä kiinnostaa hevon vittua varmaan, mitä ihmiset niistä ajattelee. Eihän jengi, eihän bonarit näyttäisi, jos haluaisit näyttää tavalliselta, sä voit sopeutua niin tähän maailmaan ja massaan, niin ethän säkään näyttäisi tolta tai siinä tai siinä tai minä. Niin, emme kukaan näytettäisi sieltä, miten me näytetään, jos me halutaan olla jotain satana tavallisia vittuun espoolaisia insinöörirunkkareita jonkun vittuun farkkuvolvon kanssa pyörimässä tuolla, tiedätkö, niin Otaniemeä takaisin. Et se on valinta ja se on musta luonne kysymys. Ehkä jääkiekkoilijalla on rakempaa. Ehkä jääkiekkoilijat saa ehkä enemmän paskaa niskaa. Mä en tiedä, mutta ehkä normi katukuvassa, mutta sanotaan sosiaalisessa mediassa ja niin kuin, kuinka vahvasti niiden arvostelijoiden mielipide vaikuttaa sitten uraan, eli jos sä pelaat paskasti ja sieltä tulee ihmistä aika haukkuu sinun peliin, niin kyllä se varmaan voi olla, että joukkuetkin vaihtuu aika nopeasti vähän surkeampia palkkalistat sieltä. Kyllä, kyllä. Tuossa on kyllä pointti. Sitä puhutaan niin oikeasti isoista rahoista ja isoista liikkeistä. Joo. Mulla olisi muutamat hauskat kysymykset, eli vaihdetaan vähän kevyempiä aiheisiin ja mennään kysymyksistä kevyestä rankempaa. Okei. Okay. Lempielokuva. Renne. No, tähän sanotaan nopeasti vaikka Goodfellas, mafiaveli. Joo. Janne. Mulla oli ihan tyhjä. Ei tule mitään mieleen. Janne katso Frozeni viimeksi, kun mä olin sen luona. Että sanotaan nyt vaikka Gladiaattori. Aika kova. Ari. Joo, täälläkin lyö aivan tyhjää. Tämmönen niinku leffafriikkien vittu friikkien friikki, niin on nyt aivan sormi suussa, että mitähän tuohon sanois. Kaikki niinku, en oikeastaan... Mikä on elokuva, jonka sä katsot useasti? Mulla on vielä yksi elokuva, jonka mä katson joka vuosi. Mikä on sellainen leffa sulla, että sä niinku katot sen? No mä oon tässä samanlainen kuin niinku parisuhteessakin, että ainut mitä kannattaa lämmittää kahteen kertaan, niin on hernekeitto. Katon vitusti noita ruotsalaisia ja tämmöisiä skandinaavisia niinku tiedätkö dokkareita, tämmöisiä niinku rikosjuttuja. Yksi legendaarinen joku Kurt Wallander tai tämän tyyppisiä. Silta on semmoinen niinku Netflixistä töllännyt paljon, mutta kyllä tuo niinku Janne sanoma, täällä itse asiassa katoin Gladiatorin, katoin niinku toistamiseen. Ja onhan se hyvä. Joo. Mulla on Forrest Gump. Se on kyllä hyvä kanssa, joo. Siinä on kaikki jotenkin. Mä dikkaan, mä katson sen joka vuosi kerran. Se on mulle semmoinen ja osuu aina. Joo, mutta se on jännä, tuo kaikki tommoset, niinku, en tiedä mitä muut äijät dikkaa, mutta ne on niinku, tommoset, niinku, esimerkiksi tanskalaiset tekee niinku, hyvää tuommoista... Niinku,
rikosviihde, tämmöistä niin kuin sarjaa ja näin, niin jotenkin ne iskee, en tiedä mistä, ne on ollut aina mulla. Joo, mäkin katsonut niin kuin ruotsin norjankielisiä tuollaisia sarjoja paljon, että ne on joku joo, se on jotenkin tyyppinsä. Kiva, en tiedä, niin kuin jännä se, niin kuin se, niin kuin se kielikin tavallaan kiehtoo siinä. Joo. Osittain tuttu ja kuitenkin joo, täysin. Kyllä, niin kuin. Mut niin kuin jäätävä. Nyt muuten tuli mieleen toi Braveheart on ihan ylivoimainen mun leffa, sen mä oon kattonut varmaan 100 kertaa. Okei, okay, mä äsken tullut päähän, että. Okei, okay, seuraava päästä. Jatketaan leffa-aihetta, eli jos saisit olla yksi TV-hahmo, eli hahmo, me ei puhuta nyt näyttelijästä, vaan yksi hahmo, kuka on sun lempi TV-hahmo? Tämä voi olla nyt vaikka niin kuin, tämä voi olla se gladiaattorinäyttely, tämä voi olla Thor, tämä voi olla vittu Rokka, tai tiedätkö, ihan joku TV-hahmo, fiktionaalinen Spider-Man, whatever, Turtles, jossa on sitten yksi TV-hahmo, kuka sä olisit, tai elokuva-hahmo? Vittu, kun pätä. Kuka on se kovin juttu? Onko se Rocky vai? Mikä on sellainen? Niin kuin... Nyt on raaka lagaus päällä. Kuka tahansa keksii, niin saa heittää ekana. Mä en tiedä, mikä vittu siinä on, mutta Chris Hemsworth, niin ihan sama mitä se näyttelee, niin mä haluan olla se. Se on kyllä semmoinen mies, että mä voisin olla homoseksuaali ihan sen puolesta. Niin kuin, se on kyllä niin komea. Ei kun ihan oikein. Mä en tiedä, mikä siinä on. Mä en tiedä, onko se vitun outo aksentti, vai kun se on aussi, mutta sitten puhuu kuitenkin niin oudon. Niin kuin multiaksentilla, ja se on komean näköinen mies, hymy ja kaikki, ja ääni. Siinä on jonkinnäköinen karisma, joka niin kuin menee aina mulle ihan housuihin asti, kun se on jossain elokuvassa. Et se on ihan sama kuin se Thorri, vai on näytteleekö se tai formulakuski, tai mitä ikinä, se on aina mulle niin kuin semmoinen osuu. Mutta nyt mä valitsin näyttelijän, mitä ei olisi pitänyt, mutta kyllä me varmaan sitten mennään sillä Thorrilla. Mulle tuli mieleen tuosta, juteltiin Teemun kanssa eilen, muistelin tämmöistä vanhaa 90-luvun TV-sarjaa kuin Renegade. Jos muistat tämmöinen pitkätukkainen kostaja ajeli moottoripyörällä kaupungista toiseen hankkiutumassa tappeluihin sun muihin, niin fiilistä, että vittu kuinka siisti hahmo tämä Renegade oli, niin mä olisin varmaan se. Janne. Mulla tuli ensimmäisenä mieleen Walter White, mutta ei nyt sanota kuitenkaan. Mä ajattelin, että Janne sanoi joku ritari ässä sieltä vielä. Ja toinen, mikä mulla tuli mieleen, toi Friendien Joey. Joey on aina kyllä ollut mulle semmoinen. Eikö sä haluaisit olla semmoinen niin kuin ihmisten viihdyttäjä, semmoista, jota kaikki tykkää, niin kuin komediaa ja semmoista... Niin kuin... tosi naurua tuolla hahmo. Niin ja vähän yksinkertainen. Ei ole stressiä jaa. Niin paljon. Joo. Jaa. Se sopii. Itse asiassa joo, se vähän kuvastaakin vähän niin kuin sinua, että semmoinen, vähän semmoinen stressivapaampi ja no, you know, tiedätkö, että mä näen ton. Ari. Joo, kyllä mä nyt heitän tähän Al Pacino. Oi. Sä menit niin kuin heti sinne toppiin ylös. Joo, niin kuin... semmoinen, mä voisin olla semmoinen kanssa. Ja sitten näistä uudemman sukupolven Al Pacinosta, niin Tom Hardy. Oi, kova. Se on kyllä kova. Siinä on kans karisma siinä kaverissa. Joo, siinä on karisma. Molemmissa on karisma. Se on, tämä Hardy on näitä niin kuin viime vuosien superstaroja. Joo. Nyt tulee haastavampi kysymys, kuunnelkaa tarkkaan. Kumman sä valitset? Joka kerta, kun sä pieräset, sä menet 10 vuotta eteenpäin tai taaksepäin randomisti. Eikö sä pieräset 3 kertaa, sä menet 10 vuotta eteen, 10 vuotta eteen, 10 vuotta taaksepäin. Vai joka kerta, kun sä aivastat, sä teleportaat random paikkaa? Ehdottomasti teleporttaus, jos aivastat. Mä pieräskelen niin paljon, että siinä mentäisi tosi lujaa johonkin suuntaan. Kyllä se oli hauskaa. Kyllä mä voitin sen pieräämisen ehdottomasti.
Kyllä mä aivastelen. Eikä sä, Ari menisi niinku teleporttaille paljon ympäri tätä planeettaa. Joo, ihan niinku vaan... kyllä mä en halua mennä tuota niin 10 vuotta en vitussa taaksepäin. Mut sanotaan, että sä pystyt saman ikäisenä, sä vaan hyppäät 10 vuotta taaksepäin niin maailmassa. No toisaalta joo, sitä voisi niin, tehdä hyviä tuota radikaaleja muuveja siinä. Että niinku molempi parempi tai molempi pahempi. Nimenomaan. Kelatkaa sitä, että sä sä oot just pierassu niinku, just sen 7-8 kertaa ja sit sä pääset tiedätkö, 40-luvulle ja sit sä näet niinku, joku Hitleri ja sä oot just niinku, tiedätkö, ja sit sä niinku, ja 10 vuotta taas eteenpäin. Voi vittu se oli siinä, se oli niin lähellä. Musta tämä kysymys on asettanut, Timo kertoo niin jostain niin sun selkeästikin niin matsan ja suolen toiminnasta, että sä vierat 7 kertaa ensin peräkkäin, sit sä oot just vittu sun Hitlerin jyvällä, niin sä et voi olla silloinkaan vittu ajamatta sitä vitun saveen housu. Niin tämä nyt niin kysymyksen asettanut kertoo niin enemmänkin sen esittäjästä enemmän kuin tästä niin mitään ehkä muusta. Kyllä mä sanoisin näin, että mä ottaisin kyllähän se helpompi elää sen pierun kanssa, että sä menet eteenpäin tai taaksepäin, koska jos sä silloin pysyt samassa paikassa, että maailma vaan menee tuun 10 vuotta taaksepäin näin. Mutta miettikääpä sitä, jos sä aina teleporttaat, kun sä aivastat, sulla ei minkäännäköistä niin kuin mahdollista jatkaa, koska sä oot nyt tässä seuraavaksi saatana jossain keskellä merta ja vittu, sä oi vittu, nyt äkkiä pitää aivastaa, ja tiedät, että sä haluat tunkea sormeen sun nenä tai jotain, tiedät, että sä oot sen aivastuksen, että sä et ole enää uissa keskellä merta, ja sitten seuraavaksi sä tuossa World Trade Centerin huipulla, tiedätkö, että voi vittu, no miten mä täältä pääsen nyt alas sitten seuraavaksi. Että se on vähän rankkaa kyllä toi, mutta on se mahdollisuus tietenkin, että sä teleporttaat itseasiassakin pankkiholvia, ja sitten sä oot siellä keskellä yötä, että all right, nyt napataan noi tosta, ja otetaan toi höyhen nenää, ja let's go! Niin kuin, että on siinä teleportissakin aina mahdollisuudet, että se on aika, niin kuin, jos randomisti menee, niin se on aika vaikea kyllä. Joo. Okei, viimeinen kysymys. Ja nyt mietitään ihan oikeasti tarkkaan. Nyt pitää miettiä tarkkaan. Eläisit sä ilman seksiä vai ilman urheilua? Eli ilman kehorakennus, sä et saa harrastaa mitään urheilua, sä et saa käyttää sun kehoa. Ja kyllä se seksi toimisi mun urheiluna. Tää läppä, mä ajoin sen jo pois, eli kukaan teistä ei voi sanoa sitä. Elikkä... Mä voisin, että mun seksi ei ole urheilu, se on korkeintaan sellainen aivastuksen tai pierun mittainen toiminta. Kerropa muuten siitä, palataanpa edelliseen kysymykseen, sä oot just pääsemässä pukille. Ja sit sä oot, ei vittu aivastus on tulossa, ja sä oot vetänyt just housut alas, ja sit sä meet johonkin keskelle jotain tori, saatana, ihan kiimasena muna pystyssä, ja no voi vittu, väärä paikka. Mutta vastaakseni kysymykseen, niin kyllä mä eläisin en ilman urheilua mieluummin kuin ilman seksiä. Sama. Niin kun, jos valinta olisi pakko tehdä, niin kyllä se kuitenkin se, niin kun, se on niin ihmisen perustarve, niin kun, tai niin kun, tähän nyt voisi heittää kaikkea, että ei pistele päivääkään ilman pilloa, mutta et, ja se, niin kun, se on oikeasti semmoinen niin kun seksi ja seksuaalisuus ja kaikki siihen liittyvä, se on niin ihmisen perustarve. Mutta entäs jos se tarve lähtee, sanotaan, että susta lähtee se fyysinen tarve ja halu harrastaa seksiä. Että jos sä valitset ilman seksiä, niin sun poistuu se, että sulla ei ole halua. Okei, mutta lähteekö mulla silloin myöskin fyysinen halu ja tarve harrastaa urheilua? Ei. Et ai niin, jos mä ottaa seksi vai? Urheilua. Niin. Eihän toi ole silloin mikään valinta, jos mä, niin kuin, että mä muuttuisin ihmisessä, joka ei edes haluaisi urheilla. Niin silloinhan mä en luovu mistään. Mä mietin, että tähän loppuun asti. Vittu, skarppaa nyt vähän näitä kysymyksiä. Tässä on aina tämmöisiä, tiedätkö, paradokseja, mihin voi lähteä ajaa näitä kysymyksiä. Okei, Ari, ilman seksiä vai ilman urheilua? Sä oot varmasti nussinut paljon elämässä aikana ja sä oot päässyt huippu-urheilijatasolle, niin nyt pitäisi varmaan saada aikaa. Niin, eli sulla on eniten niin tuota kokemuspohjaa tästä touhusta. Niin, no, saa no, nyt sen kuru tässä näissä molemmissa. Mulla käy vähän pillua saisi joskus. Paitsi sitten oikein jano jollain tulossa. Pojat, minäpä kerron, perkele. Joo, ei, minä toi on aika helppo itse asiassa. Minä valitsisin sen seksin totta kai, mutta minä tekisin siitä semmoista urheilutaidetta, että mä panisin niin paljon, että mä pysyisin hyvässä kunnossa. Joo. Mä sanon noin, että mulla oli tossa kisadietillä, kun oli noi seksihalut zero. Mulla toimi vehkeet, kyllä me silti harrastettiin, mutta ei mulla niinku huvittanut yhtään.
niin vittu kun mä nautin siitä, ei jumakautta, ekaa kertaa elämässä, niin mua ei niin kuin, tiedät, seksi halut niin kuin, vaan ohjaista arkista niin kuin, elämää. Mm. Et mä oon aina ollut hirveä nymfo ja tosi yliseksuaalinen oikeastaan. Et kun se lähti se halu musta pois, estrogeenit nollaan tietysti, niin tota... Mm. Se oli niin vapauttavaa. Mä siis, ja nyt kun alkaa ne halut taas tulemaan, niin mulla on jopa pikkusen ahista, että ei vittu, taas mua alkaa panettaa ihan vitusti. Koko aika pitää olla nussimassa, ja jos muija ei haksa, niin sitten pitää vetää käteen tai mitä ikinä. Niin sitten se niin kuin, on siinä kierteessä tavallaan. Vähän niin kuin, että se on niin kuin, tavallaan, niin kuin, että mä oon niin kuin addiktoitunut sieltä. Se, niin kuin Renne sanoikin, että se on niin kuin fyysinen tarve. Niin kuin se tarve lähti musta pois, se tuntuu musta tosi hyvälle. Siksi mä mietin tätä kysymystä, että onko kellään teillä ollut kerran tällaista, koska mulle se oli niin kuin ekan kerta eläessä, kun se lähti kunnolla vekessä pakollinen halu, niin se oli kyllä niin kuin vitun vapauttavaa ihan oikeasti. Se tuntui hyvälle, mutta kyllähän se pillukin tuntui ihan hyvälle. Kyllä mä varmaan sen seksuaalinen mennään, eihän sitä vaan varmaan pääse ylitse eikä ympäri. Vitut muskeleista, kunhan saa pyrstöövin. Niin kyllä itse voin sanoa semmoisenkin näkökulman, että kun... Olin tuolla valtion oppilaitoksessa, oli vuoden päivät ilman seksiä, niin kyllähän sitä kaipasi aika paljon, kun sitä ei vaan ollut mahdollista saada. Että kyllä se... Roikko niin kun... sulla ja Janne taskusta aina jotain semmoisia nättejä pikkupoikia? Mä tiedän sen, että jos mä olisin vankilassa, niin mulla olisi ihan full teabag-meiningi, että mulla olisi kyllä niin kuin molemmissa taskuissa semmoiset pienet hentoiset höpönassut, joita mä sitten... Niin kuin... Pikku... Ei kyllä kieltämättä käynyt mielessä. Tietenkään mä en ollut tämän pitempään aikaa. Mutta ei kyllä käynyt mielessä. Ei ollut kyllä tyrkylläkään mitään kauniita poikia. Ehkä suomalaiset vankilat ehkä ole ihan kuitenkaan semmoisia kuin jossain amerikkalaisissa elokuvissa. Juu ei ole. Meininki semmoista. Osaatko Janne kertoa vähän, millaista on olla vankilassa? Ihmisiä varmaan kiinnostaa kuunnella. Että... Periseestä. Onhan se, tota, kun sun... Niin kun... Harvempi sinne vankila hauskaa menee pitää. Siis mullahan oli silleen, niin kun, silleen ihan mukava tuomio, että mä olin selvin päin tuomion ja mulla oli paljon tuttuja kavereita siellä, että oli niin kun tekemistä ja... Sain treenata ja muuta, mutta kyllä se, kun sulta viedään niin kun se yksilön vapaus ja sut revitään sun omasta elämästä kokonaan irti, niin kyllähän se aika vaikeeta on. Ja siis se, mikä mulla oli ehkä sellainen päällimmäinen juttu, niin vaikkei se ollut koko aikaa niin vaikeeta, niin se on sitä ihan totaalista elämän hukkaa heittämistä. Et siellä mulla tuli niin kun hyvin vahva semmoinen, että se oli mulle semmoinen käännekohta elämässä, että mä tajusin ainakin, että mitä mä en halua tehdä enää. Että se oli kyllä... Ei tarvinnut mennä uudestaan. Mutta oliko se silloin hukkaan heitetty tavallaan, että se oli vuosi, okei se on pitkä aika, lyhyt aika, mutta siinä, että se, jos se vuosi oli se, että sä ikään kuin ymmärsit muuttaa, tai tuli semmoinen tunne, että sä haluat muuttaa sun elämän suuntaan, niin se on vuosi hukkaan, joo, mutta ainakin siitä jää jotain hyvää käteen, jos katsoo niin kuin vaikka niin, sun elämää niin jos... nyt. Niin... Joo, jos mä saan keskeyttä vielä, jos miettii vaikka sitä, että millaista Jannen elämä niin kuin oli ennen sitä, niin sehän nyt vasta olikin hukkaan heittämistä. Että tavallaan niin kuin, että sitten se yksi vuosi, joka nyt oli ihan vitun paskaa ja perseestä ja tylsää, mutta siitä jäi ehkä sitten joku käteen ja elämän suunnan muutos. Niin no siis itse asiassa mun siihen astisesta elämästä, kun mä vankilassa olin, niin se oli mun elämäni paras vuosi. Hmm. Että se kuvastaa hyvin paljon siitä, millaista mun elämä oli niin kuin siviilissä ennen sitä. Että sinällään, ja enkä mä, niin kuin, mä en vaihtaisi mun elämästä mitään, jos mä tänä päivänä niin kuin, joutuisin valittamaan, että kaikki ne asiat ja valinnat ja muut, mitä mä oon käynyt läpi, niin ne on kasvattanut musta sen ihmisen, mitä mä oon tänä päivänä. Ja... Mutta jos sä et olisi tehnyt niitä, niin sä olisi kyllä kasvanut myös ilmankin niitä kokemuksia ja eri suuntaan mahdollisesti. Mutta joo, mä ymmärrän sen, että sä oot tavallaan kiitollinen kaikista niistä opeista ja... Ja hienoa mun mielestä nimenomaan hieno piirre ihmisessä, että sä oot vittu kämmänyt jotain, mutta sä otat siitä ne opit ja, niin kun, ja läksyt ja otat ne käytäntöön tavallaan, että integroi ne tavallaan sun omaan elämään. Että sehän on niin kun, hieno piirre ihmisestä. Miltä se tuntui, Janne, kun sä pääsit vankilasta pois?
Mä tiedän, miltä se tuntui, kun mä pääsin armeijasta pois. Sehän oli vittu, tuntui siltä, kun mä olisin päässyt vankilasta pois. Miltä se oikeasti tuntuu päästä vankilasta pois? No se tuntui varmaan hyvin pitkälti vähän samalta, kun pääsi armeijasta pois. Mutta oli siinä, kun olet niin kuin ollut semmoisessa niin kuin pahojen poikien kesäleirillä, missä on vaan niin kuin helvetin vaarallisia ja päästään viallisia yksilöitä, niin sitten joudut tuonne tavallisten ihmisten sekaan, niin kyllähän siinä oli niin kuin aika hankalaa alkaa sitä arkea elämään. Että se maailma on kuitenkin niin erilainen kuin mitä tämä ulkomaailma on. Että... Hei, no nyt tuli muuten iso kysymys, eli miten se muuten menee, kun sä pääset siviiliin? Niin onko ne vaan silleen ovi auki, no niin, moro, nähdään, vai onko se ne jonkinnäköistä, että hei, kuunteles nyt hetken aikaa, sä oot ollut vuoden, ja nyt tämä maailma on vähän, että antaako ne jotain ohjeita tai jotain sellaista osviittaa, mitä sun kannattaa tehdä, tai onko se jonkinnäköistä seurantaa tai apua, tai, vai onko se vaan, no niin, moro, nähdään, tai toivottavasti ei nähdä, mutta siis niin kuin, miten se tapahtuu? Se riippuu, onko sä koevapauden kautta vai pääsitkö sä suoraan siviiliin, mutta mun kohdalla niin se oli suoraan siviiliin ja se oli vaan niin kuin, että aamulla tultiin sanoa, että tunti aikaa pakata kamat ja sitten ovesta pihalle. Se oli siinä. Sitten avataan ovi, sä kävelet ja sitten sä niin kuin... Joo, otat sun puhelimet ja lompakot ja muut, mitä siellä on takavarikossa ja omaisuus käteen ja sitten pihalle päin. Ihan niin kuin elokuvissa tavallaan, ja siitä sä kattelet. Aika lailla jo. Joo, joo. Ai vittu. Oliko kavereita tai veljeä tai jotain vastassa hakemassa vai? Mulla taisi joku marsian olla hakemassa. Joo, toivottavasti ei itse tarvii. Onko Ari tai Renne, oletteko käynyt muuten putkassa ikinä? Olen putkassa ollut muutaman kerran jo. ei kokemusta. Joo, mä oon ollut kans niin kuin no vartijahommia tehnyt ja sitten on semmosia miksikä sä kutsut semmosia turvakoteja tavallaan, missä on niin kuin just tämmösiä ihmisiä, jotka on tullut vankilasta, niin ne on korittomia käytännössä ja siellä yhteisössä on tietynlaiset säännöt ja sit siellä on myös putka, eli sä et saa mennä sinne alueelle päihtyneenä muun muassa, ja sit jos ne puhaltaa promilleen tullessa sisään, niin ne heitetään sinne putkaan sen päät, niin mä oon vähän nähnyt millaista se on. Se touhu siellä putkassa ja ollut se vartijana ja näin, niin kyllä mä katson kanssa, että en mä tonne niinku huvikseen halus vaan mennä niinku moneksi päiväksi johonkin niinku tutkintavankeilta ja muun muassa, että siellä vissi jenkillä vähän hajoakin päänupeen useasti, että missä aika rankkaa, mitä muutamalta kaverilta kuuluu. Että... Nekin on niitä valintoja. Ei pidä tehdä jekkua, jos ei kestä kakkua. Vanha sananlasku ja toimii aina yhtä hyvin. Että. Niin ja se menee, että pitäisi kantaa vastuunsa sitten teosta. Että jos tekee jotain hölmöä, niin on sitten myös valmis. Sitten. Näinpä. Tietenkin vahinkojakin sattuu, mutta... Toki voi olla väärässä paikassa väärän aikaa. Mulla on itse tollaisestakin tosi läppä tarina. Että mä kerron nopean tarinan, että kelaat mun kaveri. Näki vanhan lapsuuden kaveri tai joku koulukaveri jossain ihan keskustassa. Se on se, hei, mitä kuuluu? Ei mitä mitään, tiedätkö? Ja hei, mä asun tuossa ihan tuossa vieressä. Tuutko käymään kahvilla? Mun frendi meni se luo kahville. Ja se menee sinne ylös. Ja ilmeisesti niiden vuosien aikana, kun tämä mun kaveri ja hänen kaveri ei ollut tavannut toisia hirveämmin, niin tämä mun kaverin elämä oli mennyt aika niin kuin pimeälle raiteelle UG-juttuista tätsin. Ja se menee sinne sen kaverin kämppään, ja niillä on siellä bileet käynnissä. Ja varmaan arvatte, millaiset bileet siellä on menossa, ja siellä on rautoja ja mutkia, ja sitten pöydät täynnä sun muuta. Eikä vähän niin kuin, kun kaveri katsoo silleen, oho, okei, okay, täällä on tällainen meininki, että no, voi vittu, että hän ei voi kääntyä nyt suoraan ja lähteä, vaan okei, okay, moro, koska se on vähän semmoinen, että se oli silleen, okei, okay, no mä oon tässä nopea vartija, ja sitten mun pitää lähteä, tiedätkö, tyylisesti. No se olisi ihan 10-15 minuuttia, sitten se käy vessassa, se oli just yli lähes vittu sieltä, että sä oot, no mä käyn vessassa vielä ja sitten hän jatkaa matkaa. Se on siinä vessassa ja sitten sieltä teki musiikit paukku ja näin edespäin. Ja yhtäkkiä joku vaan hakkaa oveen ja hirveä tuu. Se vaan miettii, mitä helvettiä, että mä oon niin kuin vessassa. Avaa oven, poliisi vaan nappaa rinnuksissa kiinni ja heittää maahan ja raudattaa sen siihen suoraan sen mun friendin. Sitten vaan katsoo, kun siellä on sitten porukka kädet ristissä selän takana ja poliisi oli sitten tullut sinne etsimään näitä ja no sit se tietenkin menee sitä tutkintavankeuteen ja poliisit
kämppää, no mitä sä tässä porukassa teet? Yritäisi sanoa, että dude, mä näin tämän mun vanhan kaverin sattumalta tuossa kadulla, ja siitä lähti sitten aika huonosti semmoinen väärässä paikassa vähän aikaa. Ei mun kaveri sitten saanut sen suuremmin mitään, mutta noitakin voi tavallaan tapahtua, että paska tsäkä. Okei, mitäs onks kellä joulusuunnitelmia? Meillä on pari minuuttia tässä vielä aikaa jäljellä, niin mitäs joulusuunnitelmia Rennellä? No, mulla on varmaan vähän tämmönen just orpojen joulu, että meillä on tässä muutama velikulta kokoutumassa viettämään tämmöstä herrasmiesten joulujuhlaa, missä nautimme toki suolaisia jouluherkkoja ja siihen sitten hieman nestemäistä särvintä päälle. Ja katsoo sitten kaverin keskeinen joulu. Katsotaan se jossain kohtaa ennen vuoden loppuun vai ei. Että... Joo. Janne on ei, mutta ihan silleen ihan tosi easy. Tosi easy. Että tota noin niin. Et, varmaan tuossa kahden joulupäivänä menossa olen myös viettämään niistä mun amerikkalaista joulua, missä on laitettu niin kuin tämmöinen amerikkalaistyyliset jouluruuat pöytään, mikä on mielenkiintoista. Mä en ole esimerkiksi ikinä ennen syönyt tämmöistä amerikkalaistyyppistä tämmöistä niin kuin kalkkunaa. Miksi sitä sanotaan, siis stuffed, miksi tungetaan sitä vitun stuffingia sinne kalkkuna perseeseen. Ja siis tämän tyyppisiä, niin kuin, se on ihan kiinnostava, niin kuin hyvässä porukassa tämäkin tapahtuu, niin ihan tuommoista lepposaa, että nyt kun ei ole silleen, sillä lailla, niin kuin, kun asuu itsekseen tässä näin, niin sillä lailla voi aika vapaasti, eikä tarvitse hirveästi mistään vittu lahjoista eikä mistään stressaa, niin, mutta olisi koskaan aikaisemminkaan. Joo. Mites Janne? Tosi easy. Joo, mä oon ihan Anopin luona rauhaksi, käyn treenailemassa ja syöpöttelen ja lepäilen. No. Ja käyn avannossa. Ajettu. Ari? Joo, ei tässä varmaan yksi treenisessio on vielä tuossa joulun aikaan tuon Dorianin kanssa. Ja sitten aattona, onko se nyt perjantai, niin vähän tuolta sitten paikallisia eväitä hakemaan kaupasta ja ajattelin täällä kotona kokkailla vähän tämmöistä espanjalaista joulua. Ruokahan täällä on ihan hito halpaa, että ja kaupoissa hyvät kattaukset kaikkeen, niin jotain ihan perinteinen täällä, tai no ei perinteinen, mutta kotijoulu silleen. Joo. Mulla on ollut aina joulut, mun äiti on tosi jouluihminen, että se on tartuttanut meihin se joulumoudin, niin mulla joulu tuntuu aina siltä, kun mä oon mun äidin luona, ja mä aamuisin käyn yleensä salitreenaisin, mä paastoon iltapäivällä otetaan puurot, käydään joulusaunassa, ja sitten illalla aletaan syömään ja järkyttävä määrä ruokaa, ja se on just se joulu mulla, mutta nyt kun mä oon täällä Brasiliassa, niin viime joulu me oltiin Portugalissa itse asiassa, niin me käytiin pizzalla ja rypättiin vodkaa moldovalaisen tyypin kanssa. Se oli vähän oudompi. Nyt tämä joulu varmaan, me ollaan varmaan vain videopuhelussa perheen kanssa ja syödään jotain. Tehdään varmaan Kaarille piirakoita itse. Me ollaan löydetty ruisjauhoa täältä. Mutta vähän outoa ehkä joulua viettää lämpimässä maassa. Ja nyt täällä on helvetin kuuma. Et se on ehkä vähän outoa ja ei ole niin kuin vanhempien luona. Että ehkä se joulu vähän kyllä menettää merkityksen, että ei tämä tunnu, että joulu on. Täällä on tietysti koko 35 astetta lämmintä, niin tuntuu vähän oudolle. Missä päin Brasiliaa sä oot? Florianopolis, eli Santa Catarina, eli aika Etelä-Brasiliassa. Eli Dorian ja Galhan on tullut itse asiassa tänne Brasiliaan ensi vuonna, mutta en ole ihan varma, tuleeko sen käymään täällä päin. Että Gali on käynyt täällä paljon ja Doriankin on käynyt kyllä, mutta ne kyllä sanoo, että jos ne sattuu tänne päin tulemaan, niin laittaa koodia. Niin. Ei kokki muuta aika mukavan ollainen tyyppi toi Dorian. On siis sillä tavalla, ja tuossa just tässä puhuakin, että heillä on ilmeisesti suunnitteilla niin kuin tulla alkuvuodesta. Tai sanoo ainakin, että hän on niin kuin tammi-helmikuun on niin kuin tarkoitus reissata. Mutta joo, on tosiaan semmoinen niin kuin, ehkä sanaa karismaattinen kuvaa. Siinä on semmoista niin kuin karismaa siinä äijässä, että kaikki se, mitä se on tehnyt, ja sehän on ollut silloin alle 20-vuotiaasta saakka niin itsellä iso idoli. Itse asiassa minun kehonrakennusuraa sai aika niin kuin
vahvan semmoisen lähdön vuonna 1992, kun mä näin Helsingissä Mr. Olympia-kilpailu, ja se oli ensimmäinen, se oli Dorianin toinen kilpailu ja ensimmäinen voitto. Joo. Niin mä muistan sen jälkeen sitten, kun siitä lähdettiin ajelemaan kotia kohti, ja tuota, niin siinä tuli semmoinen riisetti päälle, että siitä se sitten alkoi. Joo, Dorian on mulle kanssa niin idoli siinä, miten se muutti kehonrakennuksen, miten se eli, ja se toi lavalle jotain semmoista, mitä kukaan ei ikinä ne nähnytkään. Jengillä oikeasti tippuu kynät, ne on silleen, niin mitä vittua, miten me voidaan arvostaa tässä, kun ei edes tiedä, että ihminen voi näyttää tältä, tiedätkö, tyylisesti, että se, ja se, missä se tulee, niin on se, ja sitten se on niin uskomattoman humble, maanläheinen, että se on kyllä hieno ihminen. Ja se, mikä oli mun mielestä tosi siistiä, että kun sanoit, että se on karisma, niin kun se tulee huoneeseen, Dorian, niin sun tulee semmoinen, niin kuin, sä tunnet sen energian, tai semmoisen, niin kuin, että wow, siinä se on. Niin se, siinä on joku semmoinen, tiedätkö, jos on vahva hahmo tai ihminen, niin se jotenkin ihmiset tunnistaa ja huomaa ja haistaa ja tuntee sen, kun se tulee huoneeseen. Niin kuin jengi esimerkiksi puhuu jostain Arnold Schwarzeneggerista, kun se tulee, niin jengi on sellainen puff, tiedät, että se niin kuin, oikein niin pamahtaa sellainen niin kuin energia siitä. Joo, kyllä. Kyllä, ja niin tosi kiva oli niin kuin jutella niitä näitä, sitten paljon juteltiin kaikesta muustakin, niin kuin, ja huomaa siitä, että se on niin kuin hyvin maanläheinen tyyppi, ja just niin kuin ne arvot on pitkälle samanlaisia, ainakin mitä tuolle muutaman keskustelutuokion jälkeen, ja semmoinen niin kuin tavallaan hänkin varmaan, mitä nyt se tulee seurattua ja on seurannut pitkään jo tuolla, niin tavallaan hänkin on tavallaan sitten kehonrakennuksesta eläköidyttyä, niin käynyt semmoisen tietyn henkisen matkan läpi ja muuttunut paljon ja löytänyt uusia juttuja niin kuin, ja henkisellä tasolla, niin niistä oli tosi hyvä. Kyllä. Hyvä semmoinen, niin kuin, tavallaan niin kuin semmoinen samanlainen ajatuslanka on niin kuin, hirveän mukava keskustella. Oh. Kävikö Dorianin kanssa noissa kahviloissa ollenkaan? Ei, se voisi olla tässä sitten jonkun päivän niin kuin kuvio. Et, varmaan nyt katsotaan tällä viikolla vielä yksi reeni ja sitten ehkä ensi viikolla lisää. Hei, sellainen paikka kuin Green Dragon, eli vihreä lohikäärme. Kysypä Dorianilta siitä ja käykääpä siellä, jos te pääsette sinne, jos sä vois viedä teet sinne paikkaan. Joo. Tuutte tykkäämään. Joo. Mun suositus. Menkää sinne, ottakaa vähän aikaa, ottakaa vähän snackseja mukaan. Joo. Muija mukaan siihen Green Dragoniin iltapäiväksi. Onko se missä? Onko se Marbellassa vai? Jos on parikymmentä minuuttia vaan ajomatka sitten Marbellasta. Se on semmoinen yksityinen villa, jossa on niin kuin kannabisklubi. Joo. Ja siellä on uimaalta ja siellä on niin letkeä meininki, se mesta niin kaunis, se omistaja on ihana. Menkää sinne, istuu, rauhoittuu, rentoutuu, nauttimaa. Siellä on hyvää porukkaa, siellä on hyvä flow. Se on niin kuin semmoinen privaattimesta vähän. Joo, niin, joo, kyllä. Dorian tykkää siitä. Siellä me vietettiin Dorian kanssa tosi paljon aikaa molemmilla mun Espanjan reissuilla. Että mä menin silloin aikoina, kun korona alkoi, mun piti mennä sen tapaamaan Dorianiin, mutta sitten tosiaan covid iski ja salit meni kiinni, niin me vaan oltiin siellä Green Dragonissa polteltiin. Toimii. Siinä se viikko menikin. Ja. Kyllä. Hei Ari, mä haluaisin ottaa sut vielä joskus 101 podcasti, käytäisiin vähän läpi sun uraa, kaikkea tätä enemmän, että jos sulla on aikaa, niin mulla voi laittaa WhatsAppissa vaikka koodia, niin joo, ei, mulla, hyvä päivämäärä. Mullahan ei ole muuta kuin aikaa tuota. Ja mä oon nyt täällä ennalta määrittelemättömän ajan, että me ollaan varmaan tuonne huhti-toukokuulle. Mennään Portugaliin tuonne Jannen residenssiin sitten keväällä. Ja, ja tässä pähkäillään nyt sitä, että löytyykö täältä semmoinen elämä täältä, vai onko se sitten Portugalia? Katsotaan. Mutta joo, anytime. Eikä sä etit ihan selvästikin niinku tavallaan tulevaa kotia tavallaan, mihin sä jäisit? Joo, kyllä mulla on ollut se pitkään. Mulla on itse asiassa yksi paikka tuolla Taimaassa, mutta se on vähän semmoinen, niin kuin, tässä on nyt tämä maailmantilanne on tämä, ja sitten se, että kun ajattelee
Suomeen ja tätä, niin kuin tätä etäisyyttä, niin sä päräytät Helsingistä tänne tai Portugaliin niin kuin yhtä nopeasti, kun minä ajan autolla Espoosta tuonne Tahkovuoren taakse kesämökille. Ja tavallaan se on niin semmoinen, niin kuin, ja tässä olisi kaikki siellä Taimaassa, jos sä rupeat sitten niin kuin elämään ja olemaan, niin se on se matka, on vaan niin pitkä, kun välillä pitää kuitenkin tulla käymään. No mä en ole tullut käymään Suomessa kyllä, että tämä matka on, että se matka kyllä myös turvaa se, että ei tarvitse turhaan lähteä. Sinne ei niin kuin ihan vahingossa kyllä eksy. Mutta mä ymmärrän tuon, mutta ehkä onko sut rokotettu, sun passi? Nope. Okei. No sitä mä kanssa mietin, että se reissaaminen voi olla hemmetin haastavaa vaan kohta, että sun muut rajoitukset. Tule vaan. Mulla on papukaija tuossa vähän pomppia pelleille. Joo, tilanteet on elää ja hurja on tämä maailmanmeno tällä hetkellä. Että mä muistan, mä olin 1920 vuoden taitteessa, mä olin Taimaassa silloin semmoisen 6-7 kuukauden rupeamaan ja silloin tuli tämä korona. Niin mä näin sieltä niin kuin aitiopaikalta sen, kun se hysteria tuli sinne ja muuta. Että Joo, mä olin Espanjassa kanssa silloin, mä näin kanssa, niin kuin miten se ihmeessä meni ihan sen kanssa, ihan vitu sen kanssa. Joo, Taimaassa oli, niin kuin, jos tässä voi heittää jotakin, niin siellä oli aika karseita juttuja oikeasti, kun se tuli niin kuin semmoinen ihan kuin hyökuaalto, se ihmiset meni ihan vitun sairaaseen paniikkiin. Ja sitten kun niin kuin taimaalaiset on nyt kännyköiden kanssa aina heiluu ja kuvaa joka ikinen paikan, niin siellä oli sitten jossain niin kuin Taimaan ryhmässä oli niin kuin, joinakin aamuna oli kuva, kun yksi tyttö oli tämän koronan takia, kun maailma loppuu, niin oli hirttänyt itsensä, niin joku oli kuvannut siitä sitten johonkin Taimaan Facebook-ryhmään kuvia. Näitä oli sitten ollut useampiakin tämmöisiä, että on päätetty vaan mennään niin shokkiin ja päätetään elämä tämän takia. Joo. Joo, siis se oli ihan sairasta. Kyllä se meinoi Espanjassa kanssa silloin. Että se oli muuten aika creepy, mä voin kertoa sen verran, että mä olin hotellissa, niin mä olin ainut asiakas siellä. Jos sä oot ainut asiakas hotellissa, se on aika vitu pelottava paikka se hotelli. Varsinkin jos sä oot ihan vitu niin kuin pilvessä sen koko ajan siinä, niin kelatkaa nyt sitä, kun sä menet sinne aamupalapöytään, ja te menette aamupalalle, ja sä oot ainut ihminen siinä. Siellä on tietysti 100 paikkaa. Sä istut sinne ihan tyhjään kafetiirian, ihan yksin, ja sit siellä jokaisen semmoisen tiskin takana on se sitten croissant-tiski tai kananmunatiski tai vittu brownie-tiski tai jäätelötiski. Siellä seisoo joku ihminen, odottaa vaan, että palvelee. Ja sitten mä tiedän, että se kävelee vaan silleen, okei. Ja sitten ne vaan kaikki on siellä tavallaan minua varten. Koko vitun hotelli vaan seisoo minua varten siinä. Ja joka päivä ne soittelee, no milloin sä tsekkaat oikein ulos ja me saadaan tämän hotelli kiinni. Ja mä olin siellä, no ei mulla nyt mihinkään mennä, niin kuin en mä ole menossa mihinkään, että mä oon täällä vielä edelleen. Ja mä olin siellä varmaan viikon, mutta sitten mulla alkoi hajoa käpy kyllä siitä, että ei pystynyt enää. Kun se oli niin vitun creepy, siellä missään ei ollut eloa, ihan täysin hiljasta. Sitten sä oot semmoisessa 10 neliön putkahuoneesta, että sä vaan niin kuin... Se on mun hohtoelokuva. Joo. Hei, meillä on yli tunnin sessio alla takana. Onko jollain jotain toiveita vielä sanottavaa kuuntelijoille, katselijoille? Eipä mitään. Ei mitään muuta kuin hyvää joulua. Joo, tämä tulee tuossa tammikuussa. Niin, me voidaan toivottaa niin kuin 2022 hyviä jouluja, että etukäteen sitten sinne vuoden päähän. Ja hanukkaa ja kaikkea muita, mitä näitä on. Niin, mitä näitä nyt on. Mutta hei, kiitokset kaikille. Otetaan taas uutta sessio taas. Otetaan. Joku päivä.